Go e-charger. Voimavirtaan kytkettävä latauspiste, 3x32 amperia. Saadaan 22 kilowattia ulos parhaimmillaan. Tästä on olemassa siis kolmivaiheinen versio 22 kilowattia ja yksi vaiheen 7 kilowattia laite, jota tämä kyseinen yksilö edustaa. Mukana tulee seinäteline, eli helppo asentaa. Ruuvataan seinäteline voimavirtapistorasin välikkön läheisyyteen. Aparaatti paikoilleen. Töpseli seinään ja asennus on valmis. Todella helppo, kun ei tarvitse olla sähkömiestä kytkemässä. Riittää, että sulla on toi rasia seinässä valmiin. Mikäli sulla ei ole 3x32 amperin rasiaa, vaan tämmönen 3x16 amperia, niin adapterin väliin saat sen kytkettyä myös tuohonkin. Ja näppärä laite, paljon ominaisuuksia, en ole vielä ehtinyt tutustumaan hirveästi kyseiseen laitteeseen. Sieltä löytyy NFC, voidaan useampaa tagia käyttää, jolloin saadaan eri tietoja, että paljonko kukin käyttäjä on sitä ladannut. Hyvä esimerkiksi pienessä taloyhtiössä, jossa on alle 10 ladattavaa autoa, jokaiselle käyttäjälle oma NFC-tagi, ja sieltä saadaan sitten lataukset laskutettua käytön mukaisesti. Näitä voi olla useampi kytkettynä. Sulla voi olla vaikka sen 7 kappaletta seinässä ja se NFC-tagi toimii niihin kaikkiin. Ja mielenkiintoinen laite. Täytyy perehtyä tähän tarkemmin.